ja kerran puolit ihmisissä ja siinä on välissä tehty vähän lapsia ja kaikennäköistä muuta. Ja nyt lähdetään yrittämään Suomen ennätystä. Hanna Rantala pitää sitä haussaan, se on 60 toistoa. Kättä suoraan. 3, 4, 5, 6. Ja yli lähtee liikkeelle. 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 on täynnä. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ja 30. Ja hapet siitä välistä ja sitten lähdetään jatkamaan. 36. Ja nyt sitten saa kannustaa, että nyt alkaa olla sellaista tekemistä. Niin on varmasti miettinyt, kuinka häntä menee vielä loppuun asti. 42 on jo nyt tällä hetkellä. Neljä kahdeksan ja 50. Hei, nyt isoa kättä sieltä kaikki. 5-1, nyt tarvitsee voimaa, nyt tarvii tahtoa, nyt tarvitsee uskoa siihen, antaa mennä vaan. Uskoa. Ja vielä tulee. Ja 5-5. Nosta jalkoi. Ja nyt työntää. 56. Jalat ylös. Ja vielä puskee. Tulee. Ei nyt sitten enää. Iso kättä, tiukka oli yritys. Ja nyt kuunnellaan, mikä on huomio. Hyväksyttää. Otetaan iso kapuor, vielä vähän jäätiin. Mari Rimatainen tulee vuoroon ja Marille laitetaan sitten...